Tervetuloa kiinteistöalan viikkokatsauksen pariin. Minä olen Marika Sipilä. Ja minä olen Timo Tossavainen. Verovelkarekisteri otetaan käyttöön 1. joulukuuta. Verovelkarekisteristä näkyy, onko yrityksellä tai elinkeinoharjoittajalla verovelkaa vähintään 10 000 euroa tai kausiveroilmoituksen antamisen laiminlyöntiä viimeisten 6 kuukauden ajalta. Verovelkarekisteriin pääsee yritys- ja yhteisötietojärjestelmän verkkopalvelun kautta. Lisätietoja Verohallinnon nettisivuilta. Asuntomarkkinat 2015 huippuseminaari kokoaa asuntomarkkinoiden avainhenkilöt jälleen 29. tammikuuta Helsingin Kalastajatorpalle. Tarjolla on monipuolista asiaa asuntopolitiikasta, markkinatilanteesta sekä asumisen tulevaisuudesta. Asunto-osakeyhtiöiden perusparannuksen korkotukilainan hakemukset on toimitettava ARAan viimeistään torstaina 4. joulukuuta, jotta ARA ehtii käsitellä hakemukset ennen vuoden päättymistä. 6. joulukuuta vietetään Suomen itsenäisyyspäivää, joka on virallinen liputuspäivä. Lauantain jälkeen liputetaan seuraavan kerran maanantaina 8. joulukuuta. Tällöin vietetään Jean Sibeliuksen päivää eli suomalaisen musiikin päivää. Lisätietoa liputuksesta taloyhtiölle löytyy ruudussa näkyvästä osoitteesta. Joulukuun kynttilöiden ja joulukoristeiden aikaa. Tulipaloissa kuolleiden lukumäärä on ollut laskussa tämän vuosikymmenen, mutta tänä vuonna suunta muuttui huonommaksi. Joten ollaan varovaisia kotona, jotta jouluodotus sujuu onnellisissa merkeissä. Hyvää itsenäisyyspäivää! God självständighetsdagen!